Oikein hyvää toista adventtisunnuntaita ja Sansipeliuksen päivää. Jos joku ihmettelee, että miksi on liputus, niin semmoinen päivä on tänään. 8. päivä joulukuuta ja Kyllikin nimipäivä. Katoppa, kun muistin monta asiaa yhtä aikaa. Nyt pitäisi löytää 8. luukku ja sehän on tuolla. Sieltä tuli pöllö minun mielestä. Tuo on pöllö. Ei pöllömpi. Kyyköttää varmaan kylmissään. On niin matalana ja pulleina. Kohistuskin meni pieleen. Lunta on tullut sentti. Puolitoista ehkä oli yöaikana nyt ulkoportaille satanut ja pikkupakkanen. Mittari on jysähtänyt siihen 3-3,5 pakkasasteeseen, että aivan ihana ilma. Ei tuule eikä juuri mitään muutakaan, mutta tänä päivänä tehdään lisää joulutorttuja ja nyt kokeillaan yhtä semmoista, yhtä tai toista. Suorasta versio viimeksi minä tein sitä leipä- ja juustosta ja lakkahillosta ja nyt tehdään semmoisella täytteellä kuin kylmäsavustettu kirjolohi ja homejuusto. Tehdään muutama. Tuo on niin älyttömän kallista tuo, enkä nyt hirveästi siitä noin muutenkaan tykkään, niin pienimmän palan etin, minkä löysin. 260 grammaa. 39,90 kilo. Tää on tämmösen kun Mätitalo Oy, Kemppaanmäen tie, Syvänniemi. Myöhän viimeksi tästä keskusteltiin, viimeksi kun käytin tätä johonkin, niin oli tätä saman valmistajan. Ja eräs seuraaja tieski sitten, missä tuo Syvänniemi on. Mutta eihän minä muista enää. Ei se Karttula tietämillä ollut. Siitä on netissäkin, kun ehtii tuon Mätitalo Oy. Niin. Mutta näitä laitetaan osaan. Otin ison paketin, ne on jo tuolla pellillä, niin sulaneenakin jo. Nopeasti sulla. Ohuet levyt. Kilon taikina. Sitten laitetaan muutamaan päärynä suolainen kinuski marmelaadi kokkeeksi. Sitten on perinteistä luumutäytettä. En tiedä laitanko nyt tuota, ei noita vaikka kilon paketti, niin ei noita 3, 6, 9, 18, 20 puolikasta, eli 20 joulutorttua niistä tulee. Niin tehdään noista suolaisista versioista nyt. Osa sitten on yksi vielä tämä omenakanelimarmelaadi, mikä on hyvä. Tykkään tästä. Tuota en ole ikinä kokeillut tätä päärynäsuolainen kinuskimarmelaadi. Ja sitten tuo, en tiedä jos jättäisi vaan tekisi vaan tuota kyllä noin vähän tuota on, niin tekisi sitten lähempänä joulua ihan perinteisiä luumutäytteillä, mikä on ihan best. Mutta ruvetaanpas tuota leikkelemään kylmäsavustettua lohta. Tässä nyt ei hirveästi näyttämistä ole. Minä ensin, niin kun tämä ei ollutkaan päätypala, niin ensin tästä otin niin kuin näin päin. Ohuvia slaissia, nehän menneet sitten vaikka leivän päällä. Ja sitten tästä paksuimmasta kohdasta teen tämmöisiä, mitkä nyt ajattelisin, että pitää olla siinä tähtitorttu, kun tehdään, niin siihen ensin laitetaan tuommoinen pala tuota lohta ja sitten homejuustoa siihen päälle. Tässä oli tämä, mitkä on pystypiikit tässä kylkipalassa, niin ne on jäänyt kyllä nyt sitten tuottajalta niin poistamatta, eikä mulla ole täällä pinsettiä, millä ne helpoitin saisi noukittua, mutta ei ole tietenkään kiva, jos joulutortussa on kalanruotoja.
pitää kahtoa nyt vaan semmosia paloja siihen joulutorttuun, että ei olisi ruotoa. En tiedä. Kaikenlaista ne ihmiset keksii. Enkä löytänyt enää edes sitä ohjetta. Olisin vielä vähän tekemiseni tueksi niin hakenut siitä, mutta en löytänyt enää semmoista. Oli monenlaisia kyllä suolaisia Kinuskikissan sivuilla ja Yhteishyvän sivuilla. Ja... Mutta ei ollut just sitä, mitä minä... Ei ollut isompaa edes leikkuulautaakaan. Siellä on ruoti ainakin. Mä nyt siivon nämä sotkut. Hyvin pärjättiin pienelläkin leikkulauvalla. Nuo menee suuhun nuo murut. Pesen kädet, siivoon vähän paikkoja ja sitten ruvetaan vielä valihtemaan. Ja siistitään vähän noita paloja, mitkä laitetaan joulutortun päälle. Seuraavaksi kävi ensimmäinen vieras tässä ollessa tuo naapurista Simo. Sovitti vähän painavempien huonekalujen kantamisesta tai kysyin, niin lupautui tulemaan sitten, kunhan tiiän, kunhan on se päivä. Pakastin ensimmäisenä tuo jääkaapi alle tullut pikkuinen pakastin, niin nousi tuo jääkaapi vähän ylemmäs. Tortut tehän väkersin jo kuvioonsa ja peittelin ja nyt ei muuta kuin ruvetaan pilkkomaan tuo homejuusto. Näistä toisen kerran pitää kahville pyytää, kun ei nyt ole niin vielä vaiheessa nämä hommat ja uunin lämmitys. Ja ei niitä kovin montaa, jos kymmenkunta tekisi noita suolasia ja tulee nyt kokonaan pois. Ei tämä kokonaan mene, mutta laitanpahan sitten folioon. Voi vissu, kun pyörii tuo kalahais, se on varmaan sen ennä. Minkälaisia paloja myö tästä tehtäis, kun en löytänyt sitä mallia. Tehdäänpäs. Juusto kun leikkaa, niin kuumassa vedessä, kun veistä kastaa välillä, niin paremmin leikkautuu. Mutta jospa tämä nyt tämän vertainen menisi ilman kastelematta. Kyllähän se, ei se mitään haittaa, jos se on muruna sitten. Erittäin vaikea tästä on. Kyllä saa siivuja. Joko se riittäisi 10, 2. Voi olla, että riittäisikin, mutta pistetään nyt vielä yksi. Tämä se on hyvä. Pannaan ylimääräinen folio, niin ei en oikein saa tuota kameraa silleen kuin haluaisin, kun ajattelin, että olisi kiva näyttää tuota taustalla olevaa talvista maisemaa ja sitten vähän tätäkin, mitä minä tässä tiedän. Minä en nyt tällä kertaa ainakaan näitä, niin en voitele, enkä tai voi olla mitään, ei se välttämättä ole, enkä aina voitelekaan joulutorttuja. Minun ymmärryksen mukaan siihen pohjalle laitetaan nyt ensin tätä lohta. Voi olla vaikka kuinka hyvää. Siellä on jo ruoti. Ei pääse mitään mahaan, jos sinne ruotoja jääpi.
aika ilkeä minusta. No, jätetään se palaa syrjään, kun ei suostu kerta lähtemään irti. Siinä on 3. Tämä olisi melkein semmoista uuden vuoden vastaanottoevästä. Jotenkin näin ne minun mielestä oli siinä. Kun en edes sitä muista, että minkä. Miltä sivustolta minä sen löysin, sen ohjeen? Pitäisi aina niin kuin kirjoittaa ylös. Mutta mullakin niin kuin tapa on, että minä kahtelen useampien tekeleitä niin useammalta sivustolta, että sitten niistä valihin semmoisen mieleisimmän ja sitten vielä niin kuin arvata saattaa, niin vähän vielä itse muokkailen. Siinä olisi nyt 3, 6 ja 7. Otetaan vielä 1. Voi ja ei ihan vielä uuni ole. Ei tuo ollutkaan vai ja tämä on se vai. Ei ihan 2 pelille sopinut, mutta ei tullut ihan 3:kaan. Oliko tuossakin? Pitää miettiä, keksisinkö minä muuta, mihin tulisi tuota kylmäsavulohta, kun aika paljon. Joku savulohipiirakkahan voisi olla pieni sellainen, kun ei tuota nyt just pahimoille, ei kovin paljon, mutta paljon kumminkin, jos ajatellaan, että eväsvoileipiä, niin 3 päivän eväsvoileivät. Enkä tiedä, voiko tuota pakastaa. Ei ehkä ainakaan tee hyvää. Mutta siinä on nyt vielä 4 ja sitten loput tehdään makkeita versioita. Loput tehdään tämän näköisiin muotteihin. Tuossa on keskellä 1 erilainen kuin jo unohdin, että miten se tehtiin. Mutta oon minä nähnyt tuommoisiakin. Tuo on melkein niin kuin nuo, mihin lohta laitoin, niin vähän samantapainen, mutta kumminkin erilainen. Nämä kulmat on tässä versiossa terävät, mikä ei välttämättä ole hyvä, kun niillä on aika kova se lämpötila, niin ne saattaa vähän kärvähtää. Ei kirjoita tässä välissä tarinaa lukemaan, luetaan sitten vaikka lopuksi. Tämä on nyt sitä karamelli, päärynä suolainen kinuski marmelaadi, mistä minä sen karamelli. Hyvälle tuoksuu, siis päärynälle ja kinuskille, mutta miltä maistuu, niin
maistellaan kohta. Sitten jätetään osalle tehdään, laitetaan omenakaneli. Se on kyllä, sen tiiän sen maun, se on hyvä kyllä. Joku seuraajistakin taisi sanoa, että se on parasta. Lissuko se vähän simoa meinasi ujostella, vierastaa, niin se on alussa. Minusta Simo on niin eläinystävällinen, että ei varmasti tie mitään pahoa kissoille eikä koirille. Jaa, takaisin. Nyt on 2, 4, 5 ja 5, 4 jäljellä, niille laitetaan sitä omenaa. Aika hupaisaa on tuo kyllä tuo valmiit levyt. Omaa tekosta kilon taikinasta olisi tehnyt saman näköistä, on saman väristä, sitten ei valmiina erotakaan. Tulluko vähän liikaa? Vähän meinas, että kiire on tässä nyt. No niin. Sitten suoritamme maistiaiset. On ihan syötävää tämä. Ehkä liian imelää minun makkuun. Niin, ne on marmelaadi, on se luumumarmelaadikin imeillä. Noin, ne käytetään sitten joulun alla samaten kuin luumu täyte. Älkää peljästikö, minä värisin kulmakarvat tänä aamuna. Mulla on sellainen ongelma, että yksi kampaaja osaa hyvin leikata minun mielestä, siis minun mielestä hiukset. Mutta hän ei osaa värjätä kulmakarvoja. Ja sitten yksi kampaaja, joka kulmakarvat osaa niin kuin tosi kauniiksi muotoilla ja värjätä. Mutta hän ei minun mielisesti osaa leikata hiuksia. Niinpä minä joudun itse värjäämään kulmakarvoja silloin, kun haluan jotain vähän enemmän edes yrittää ilmettää. Niin ne on nyt niin kuin vasta tänä aamuna värjätty. Niin jos meinaa hyökätä silmille, niin kyllä ne yöaikana siitä tyynyliinaa hierautuu. Tämän päivän tarina on tämmöinen kuin Lumityttö. Ja se on näin lyhyt, että kahden auki. Minä koitan toisella silmällä vahtia noita joulutorttuja ja kellokin on toki soittamassa merkiksi. Lumityttö, venäläinen kansantaru. Pienessä mökissä pienen kylän reunassa asui vanha ukko ja akka. Heillä ei ollut lapsia ja vaimo kaipasi nopsaliikkeistä tyttöä, joka auttaisi kodin töissä ja askareissa. Ukko taas toivoi poikaa, joka olisi avuksi raskaimmissa töissä. Mutta turhaan he odottivat, kevät ja syksyt seurasivat toisiaan. Lasta ei kuulunut. Tuli sitten luminen talvi. Lumihiutaleet lankesivat raskaina ja suurina maahan, peittäen alleen kylän sekä metsän, joka sitä ympäröi. Silloin oli paljon työtä, sillä täytyi luoda lunta alin omaan, jotta pienet polut navettaan sekä mökiltä mökille pysyisivät kunnossa, eli varmaan niin kuin naapureihin. Talvi sydän mailla oli hiljainen. Usein tuntui siltä, kuin pieni kylä olisi nukahtanut raskaan lumivaipan alle, ja mökkien katoille kerääntyi niin paksuja kinoksia, että saattoi pelätä katon painuvan. Niin paljon lunta ei mies muistiin ollut satanut. Sehän on niin kuin viimeaikaiset Suomen talvet. Oho. Joskus oli sentään kirkkaita ja leutoja päiviä, ja silloin kylän lapset leikkivät lumisotaa ja rakensivat itselleen komeita lumiukkoja.
Kuulehan, sanoi ukko vaimolleen. Mitähän jos laittaisin itselleni lumipojan, joka auttaisi minua lumen luonnissa? En minä huoli pojasta, minä tahdon tytön, joka auttaa lypsämään lehmää ja joka osaa kaikenlaisia kotitöitä, vastasi vaimo. Lumen luonti on tärkeämpää, väitti ukko. Ei ole, ei ole. Kyllä lehmän lypsy on paljon tärkeämpää, sanoi vaimo. Niin ne sitten riitelivät, mutta menivät kuitenkin pihamaalle lumilasta laatimaan. Ukko oli hidas, mutta vaimo toimelias ja nopealiikkeinen. Vaikka ukko koettikin saada pojan, niin vaimo sai kuitenkin aina lakin korjatuksi huiviksi. Tukkaan hän liitti paksun palmikon ja niin hän jatkoi, kunnes pihamaalla seisoi kaunis tyttö. Katsohan ukko, miten komea tyttö siinä seisoo, kunhan se myöskin eläisi. Tuskin he olivat sen sanoneet, kun lumityttö liikahti ja kulki hiljaa tupaan. Vanhukset säikähtivät kovasti. Tavaton ihme oli tapahtunut. He seurasivat kuitenkin tyttöä tupaan. Hän oli istuutunut aivan oven viereen ja katseli sanatonna ympärilleen. Me otamme hänet omaksemme ja nimitämme hänet Lumikiksi, sanoi vaimo. Ukon täytyi siis suostua, vaikka hän ravistikin päätään ja mutisi itsekseen. En minä olisi tahtonut tyttölasta, poika olisi ollut minulle tarpeen. Mutta tyttö jäi taloon ja toimitti nöyrästi askareensa. Hän ei koskaan puhunut ja aina hän väistyi ukon tieltä. Sekin suututti ukkoa ja hän oli kovasti tyly Lumikille. Hän arveli, että kyllä tyttökin jaksaisi luoda lunta. Ja aina kun oli tullut oikein kova lumipyry, sanoi hän, mene lunta luomaan, Lumikki, eihän sinulla ole mitään työtä. Lumikki nousi ja loi sievät tiet navettaan ja naapurimökille. Siellä hän usein pysähtyi ja katseli tupaan. Naapurituvassa vallitsi hyvää sopua ja Lumikki näki, miten lapset telmivät. Monesti ottivat isä ja äitikin osaa leikkiin. Silloin hän hengitti koreita jääkukkia pienen mökin pienoiseen ikkunaruutuun. Kun hän tuli kotiin, ei ukko sanonut mitään, mutta vaimo tiuski. Kauanpas nämä viivyttelitkin luomassa noita pikkuteitä. Riennä heti navettaan lypsämään. Lumikki juoksi navettaan ja niin pian kuin hän oli lypsänyt, annettiin hänelle heti uusia töitä. Hän laihtui laihtumistaan, mutta ystävällistä sanaa hän ei koskaan saanut kuulla. Kun kevät tuli, oli lumityttö niin hento, että häntä tuskin näki. Eräänä helteisenä kesäpäivänä hän ei enää jaksanut kantaa maitokiulua navetasta tupaan. Sinä olet aivan kelvoton, sanoi vaimo. Laiska sinä olet, et viitsi tehdä mitään. Silloin Lumikki istuutui kivelle ja itki auringonpaisteessa. Kuta kauemmin hän itki, sitä ohuemmaksi hän tuli, kunnes hän pienenä kevätpurona riensi alamäkeä pellolle päin. Voi meitä, parkaisi vaimo, kun näki Lumikin katoavan. Mitä sinä turhia uliset, sanoi ukko katsellessaan kevätpuroa. Eihän tuolla lumitytöllä ollut edes sydäntäkään, kun ei mitään jälkiä jäänyt hänestä. Sen pituinen se, olipa ikävä. Ikävä tarina ja ilkeitä ihmisiä eivät osanneet olla yhtään kiitollisia, että saivat kuitenkin lapsen. Suomennos Arvid Rydeke 1933. Siinä on varmaan kuva naapurin lapsista, kun leikkivät, tekevät lumiukkoa. Mutta katsotaanpas, joko alkaa olla ensimmäinen pellillinen torttu ja kypsi. Aika kommeita, kun tuli. Ihan siinä ja siinä paistuiko liikaa, mutta saa niissä väriä ollakin. Sitten ruvetaan maistelemaan. Siinä on nytten suolasia ja sitten on makkeita. Tämä on sillä päärynää. Mikä se oli? Hyvin muista. Päärynä, mikä kinuski toffee. Ja tämä on omenakaneeli ja nuo on sitä suolasta. Pitääkö minun tuoda lähemmäs vai saanko minä tällä
kameralla zoomattua silleen, että näette oikein läheltä. Täytyy myöntää, että uteliaisuus voitti ja minä jo maistelin yhden tuommoisen aurajuustoon. Kylmäsavulohi, niin on hyvä, parempi. Minusta ne on vähän mitättömiä, ne vähän pettymys, ne juusto, leipäjuusto ja lakkahillo, mutta nehän oli sitten kylmänä kyllä hyviä, mutta tuommoisen söin ihan lämpimänä, niin oli hyvä. Oho. Jakkara paikalle ja ei muuta kuin maistamaan. Mä vielä varmistan tuon. Mikäs lappu? Sinne olen. Muistilappu. Omenakaneeli on se tummempi. Äärynä suolainen kinuski marmelaadi on se. Nyt muistakee. Ei tarvii aina olla lukemassa tuo. Päärynä suolainen kinuskimarmelaadi on tämä vaalea. Tähän kävisi tillikki ainakin koristeeksi, jos haluaisi oikein juhlavasti. Jaa, pikkuasetti puuttuu. Tunnetusti joulutortut karisee. Aika lahjakkaasti syyvessä. Lissu putsaa kyllä lattian huolella. Maistellaan nyt tämmönen suolainen. On nyt jäähtynyt. Varmaan semmonen vaikka kolmioksi ihan sisäänleivottuna olisi parempi näille kylmäsavulohelle ja homejuustolle. Tekisi vaikka semmoisen jonkun massan sinne. Siis kun tässähän se tulee viimeisellään suupalalla periaatteessa vasta tuo, kun tässä on nämä isot sakarat ensin. Ei voi muuta sanoa, kun hyvää on. Tämä on minun lounashetki nyt. Ja viimeisellä suupalalla on paras. Sinne meni tosi hyvä. Tosi hyvä yhdistelmä. Ei ole liian suolainen, mutta hyvin sopii tuossa lissulle. Sitten maistetaan tämä mieleen, tai kiinnostaa enemmän tuo minä tiedänkin. Aika vahaleeksi jäi, vaikka minä nostin lämpöä ja tuo joku tuossa uunissa ehkä vikaa. Ei kyllä vaikuttaisi kovin vanhalta, mutta no kyllä nuo keraaminen, tuo taso on jo aika kuluneen näköinen. Että onko siitä tehot mennyt, tuo nosti jo 250 ja annan olla reilusti. Kello oli jo soinut 10 minuutin merkiksi ja ei meinanneet ruveta. Nuo paistuu, nuo ensimmäisenä kun paistoin nuo suolaset, niin ne sai jopa ihan väriäkin. Mutta maistellaanpas tätä. On ihan
ihan jees, mutta ei jää kyllä minun suosikiksi parempaa esimerkiksi tuo kaneliomena. Väärin sanottu, ei se pahaa oo, kun sanon, että ei oo hyvä. Ei oo pahaakaan, mutta ei sovi minun suuhun tuo maku. Käytetään johonkin muuhun se, vaikka johonkin piirakkaan. Omenapiirakkaan, niin pohjalle veteilee. Hirmu lehtevää, hyvää taikina tämä. Myllyn paras. Minä en jaksa tuota kaneliomena täytteellä. Se on kyllä ihan hyvä, mutta se on jo kaksi noita lohitäytteellä ja ruveta muita hommia nyt tekemään. Kaunis talvinen sää jatkuu. Kyllä jos tuulema alkaa, niin emäpölinä käypi, kun on ihan pölyä tuo viimeiseksi satanut. Mutta tämmönen oli tämä joulukalenteri luukku ja kiva tarina ja kiva vähän surullinen, vähän opettavainen, että kiitollinen pitäisi muistaa olla aina ja kaikessa pienistäkin asioista. Mutta palataan huomenna. Heippa!